Jos viime vuosien tätä globaalia kehitystä pitäisi jollain termillä kuvata, niin mä veikkaan, että aika monien huulilla olisi sana epävarmuus. Ja jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin eläminen epävarmuudessahan on harvoin nautinnollista. Mutta kuinka tämä epävarmuus voi kääntyä opettajaksi ja miten oppeja voidaan hyödyntää yrityksissä, jotka nyt pyrkii ymmärtämään omaa paikkaansa maailmassa. Tästä aiheesta tulee seuraavaksi kertomaan syksyllä perustetun strategiakonsulttiyrityksen Huemin toimitusjohtaja Ville Tikka. Villellä on vuosien kokemus eri aloilta strategiatyöstä asiakkaiden kanssa, ja tuossa Huemissa Ville tiimeineen auttaa yrityksiä nimenomaan kiteyttämään merkitystään. Ville, tervetuloa. Päästään sinut vauhtiin pidemmittä puheitta, eli lava on näin sinun. Tehdään. Kiitos paljon. Okei. Hauska nähdä kaikkia. Ja tänään tosiaan olisi tarkoitus puhua hieman merkityksestä ja tarkoituksesta. Otat, saadaan toi esitys päälle vielä. Mun nimi on tosiaan Ville Tikka ja mä vedän Poem Company-nimistä strategiatoimistoa. Lisäksi mä oon Unknown-nimisessä strategiatoimistossa osakkaana. Molemmat tekevät strategiaa, jossa on merkitys lähellä sydäntä. Ajatus siitä, että me ollaan nyt tilanteessa, jossa meidän pitää oikeasti tarinallistaa paikkaamme maailmassa ja sitä kautta pyrkii löytämään yhä enemmän ajatuksia siitä, että miksi me ollaan täällä, toisaalta, mihin meidän pitäisi pyrkiä ja minkä näköisiä vaikutuksia tällä meidän toiminnalla on. Ottaa epävarmuus uudella tavalla haltuun, jos nyt voi ajatella, että sitä haltuun voi ottaa. Iso ajatus siinä työssä, mitä me tehdään eri organisaatioiden kanssa, on se, että tämmöinen niin kuin muuttunut maailma vaatii nyt myös muuttunutta otetta siihen, että miten me ymmärretään itsemme ja suhteemme ihmisiin, suhteemme muihin toimijoihin ja suhteemme laajempaan kokonaisuuteen. Ajatus oikeastaan siitä, että me ollaan tämmöisen niin kuin purpose-tarkoitusteeman kanssa työskennelty nyt viimeiset 5-10 vuotta eri tavoin eri yritysten ja organisaatioiden kanssa. Ja voisi sanoa, että se kritiikki, mitä ehkä paljon on tullut tällaisen purpose-ajatteluun, ei ole mitään ihan turhaa. Pitkälti niin kuin semmoinen ajatus siitä, että mikä nyt on merkityksellisyyttä, miten me voitaisiin merkityksellisyyteen ja tarkoitukseen tarttua, mikä on hyvää, huonoa, vaatii nyt selkeyttämistä. Ja sen takia ehkä se ajattelu, mitä me ollaan kehitetty, liittyy siihen, että meidän pitäisi nyt siirtyä eteenpäin tällaista purpose-ajattelusta, joka meillä on ehkä ollut, ja mennä niin kuin post-purpose-ajatteluun. Kyse samoista periaatteista edelleen, mutta päivitettynä siihen, mikä toimii muuttuvassa maailmassa. Me tehtiin keväällä, kun shokki iski oikeastaan kaikkiin ja jokaiseen, tällainen selvitys siitä, millä tavalla nyt uudet tavat navigoida maailmaa voisi toimia. Tämän työn tuloksena syntyi tämmöinen pelikirja epävarmaan maailmaan, jossa on 15 erilaista strategista peliä. Tämä nykyinen ajattelu pitkälti johtaa myös tästä työstä ja ammentaa sieltä näistä ideoista. Ne löytyy poem.company-sivuilta ladattavista kaikkia luettavista, jos kiinnostaa käydä katsomassa enemmän. Mutta oleellista tässä ehkä on se, että mitä nyt on tapahtunut viimeisen puolen vuoden aikana, on meillä on tapahtunut niin kuin syvä tämmöinen juonen häviäminen. Meillä on aikaisemmin ollut juoni siitä, että miten maailma toimii, mihin meidän pitäisi yhdessä pyrkiä. Ja melkein yön yli tapahtui tällainen iso reset. Ajatus siitä, että ne ajatukset, mitä meillä on aikaisemmin olleet, me ollaan varmoina, ei pidäkään enää paikkaansa. Ja nyt ehkä se iso työ, mikä meillä on, liittyen myös yritysten tarkoitukseen, työn merkityksellisyyteen, muotoilun vaikutuksiin, liittyy tällaiseen resettiin. Miten me löydetään tämä tarina uudelleen? Miten meidän pitää nyt upgradea sit jotain tiettyjä osia tästä tarinasta, narratiivista? Miten me sanotaan tätä maailmassa olemista? Koska periaatteessa kaikki yhteinen toiminta, on sitten politiikkaa, on sitten parisuhdetta tai on se loppujen lopuksi liiketoimintaa, tapahtuu jaettujen narratiivien kautta. Se on se tapa, millä me sanotetaan yhdessä sitä todellisuutta, missä me ollaan ja ohjaudutaan yhteisesti kohti päämääriä. Ongelma
näiden vanhojen tarinoiden kanssa, minkä parissa me vielä ollaan ja mikä on tätä ehkä vanhaa purpose-ajattelua, on se, että on tuotu niin kuin tällä, niin kuin monella tavalla ehkä ymmärtämättä ja välillä niin kuin eri väärillä päämäärillä mukaan ohjaamaan liiketoimintaa. Ja sen takia myös niin kuin me ollaan kokeiltu niin kuin yhteisesti vähän eri tapoja lähestyä tätä ja huomattu, mikä toimii ja mikä ei. Yksi tämmöinen helmasynti vanhassa purpose-ajattelussa on ollut tämmöinen performatiivisuus. Siinä, että niin kuin lipsynkataan sitä tarinaa eikä olla tosissaan mukana. Pahimmillaan tehdään itsestämme jollain tavalla narreja. Tässä nyt malliesimerkkejä löytyy hyvin paljon eri brändeistä, jotka on kompastelleet nyt tämän merkityksen ja tarkoituksen kanssa. Pepsin mainos parin vuoden takaa, missä Kendall Jenner oli Pepsi-tölkin kanssa Black Lives Matter mielenosoituksessa tekemässä rauhaa poliisien kanssa, niin sai nopeasti backlashia ja sanottiin, että se oli niin kuin yksi ihmiskunnan historian eniten tämmöinen niin kuin tone deaf mainos kautta aikojen. Ajatus oli hyvä, sisäinen mainostiimi ajatteli, että we nailed this, mutta toteutus oli niin huono, että se meni 24 tunnissa alas. Toinen, mitä näkee paljon, että kun lähdetään tarkoitusta sanottamaan, niin se jää kapeaksi. Tai voisi sanoa, että se jää myös niin kuin liian leveäksi ja tällä tavalla niin kuin laajaksi. Ei oikein osata sanoa, että miten me ollaan tässä maailmassa ja mitä meidän pitäisi siellä tehdä. Mitä tässä tapahtuu usein on se, että sen sijaan, että päästäisiin siihen päämäärään, mitä halutaan, ja tuotettaisiin kaikkea sitä hyvää ja hienoa, mitä kerrotaan, tuotetaan myös paljon jotain huonoa. Yksi malliesimerkki nyt on tekkialalta, vaikka YouTube. Firma, joka on pitkään mennyt tarkoituksellaan, että he antaa kaikille ihmisille äänen. Kanavan kertoa asioistaan niin kuin ihmiset itse haluaa. No, mitä tapahtuu samalla on, että siellä on tapahtunut niin kuin algoritmien ohjaamana tällaisia isoja rabbit holeja, joihin ihmiset on sukeltaneet tuloksena depressioita, tuloksena radikalisoitumista ja näkyy myös bisneksessä. Kolmas tämmöinen iso ongelma, mikä menee ehkä vielä vakavammaksi, on, että tämmöinen tarkoitus on otettu ihan suoraan, voisi sanoa niin kuin, että PR-työkaluksi. Ajatusten muokkaamisen työkaluksi, jolla johdetaan ihmisiä harhaan. Shellin kampanja esimerkiksi Afrikassa liittyen sähkövaloihin, Gravity Lightiin, tämmöinen valo, jota sä voit vetää alaspäin, sit se tällä painovoimalla tuottaa energiaa, sähköenergiaa ja valoja sisätiloihin, niin esitteli tällaisen yhteistyömallin, missä he on mukana tuottamassa kestävää energiaa eri yhteisöihin ja samaan aikaan, mitä tapahtuu, on, että he neuvottelee muualla Afrikassa epäeettisin keinoin porausoikeuksista ja niin edespäin. Eli meillä on hirveän paljon tällaista niin kuin kerääntynyttä painolastia siitä, että pyritään jotenkin sanottamaan, että hei, me ollaan nyt jollain isommalla asialla liikenteessä, mutta samaan aikaan kompastellaan sen kanssa, että mikä se meidän paikka maailmassa on, mitä täällä oikeastaan pitäisi tehdä ja minkä näköinen se meidän rooli täällä on. Jotta me voidaan liikkua nyt tähän niin kuin post-purpose-maailmaan, niin me ollaan määritelty kolme tällaista horisonttia, joilla meidän pitäisi nyt lähteä miettimään tarkoitustamme uudelleen. Horisontit ovat aina, seuraavaksi ja nyt. Aina liittyy siihen, että meidän pitäisi oikeastaan ymmärtää olemassaolomme pidemmällä aikajänteellä kuin joku firman visio, missio, 10, 15, 5 vuotta eteenpäin, jolloin me katsotaan niin kuin sitä liiketoiminnan kehittymistä. Sen sijaan meidän pitäisi oikeasti miettiä, että mikä ihmisyydessä on tärkeää. Mikä on semmoinen 100 tai yli 100 vuoden aikajänne, jolla me halutaan oikeasti sanottaa se paikkamme. Olemassa olemme syy. Meidän pitää silloin lähteä ymmärtämään sitä, että mikä tämä maailma oikeasti on. Mikä on se meidän jaettu maailmankuva tai minkä näköinen jaettu maailmankuva meidän pitäisi muodostaa. Miten me itse asiassa ymmärretään ihmisiä? Mitä tarkoittaa olla ihminen? Mitä liittyy ihmisyyteen? Minkä näköisiä asioita siinä on? Se on iloa ja surua, tuskaa, kärsimystä, mutta yhtä aikaa siellä on erilaisia sosiaalisia kerroksia, erilaisia kulttuurisia konteksteja. Meidän pitää hyvin tarkkaan ymmärtää, että minkä näköisessä maailmankuvassa, minkä näköisten ihmisten kanssa me oikeasti pyritään tuottaa tätä merkityksellisyyttä. Ja ehkä olennaisin tässä on vielä se, että meidän pitää myös pystyä tekemään valintoja siitä, mitä on olla hyvä, mitä on olla huono tai paha tässä maailmassa. Tehdä eettisiä arvioita siitä, että millä tavalla meidän toiminta rakentuu.
Yksi malliesimerkki nyt teknologian maailmasta taas on varmaan niin kuin AI-puolet ja tavallaan niin kuin koneoppivat systeemit, missä on jouduttu ottaa kantaa ainakin nyt filosofisissa keskusteluissa. Ei ehkä vielä niin hirveästi tuotepuolella, joskin enenevässä määrin tämäkin tulee olemaan arkipäivää. Siihen, että millä tavalla nämä teknologiset järjestelmät tekee automaattisia valintoja, jotka ohjailevat ihmisten elämää. Trolley problem on klassinen nyt filosofian tällainen esimerkki tai keissi, jolla yritetään niin kuin kiusata ulos sieltä näitä erilaisia ajatustapoja. Klassinen ongelma liittyy siihen, että sulla on raitiovaunu tulossa ja se on ajamassa viiden ihmisen yli. Jos sä väännät vivusta, sä voit ohjata sen toisella raiteella. Silloin vain yksi ihminen kuolee. Onko tämä oikein vai ei? Entä jos se yksi ihminen onkin jollain tavalla arvokkaampi, jos se onkin lapsi ja ne muut on aikuisia? Entä jos nämä viisi ihmistä on jo sairaita ja tämä yksi ei ole? Entä jos joku niistä on lihava? Entä jos joku niistä on jotain muuta, kouluttamaton, eri rotua? Ja yhtäkkiä me päästään siihen tilanteeseen, että helppoja vastauksia ei ole olemassa. Sehän johtuu nyt pitkälti siitä, että maailma on niin kuin lähtökohtaisesti kompleksi paikka, emergentti kokonaisuus, jossa meidän pitää miettiä sitä, millä tavalla me ymmärretään se maailma, minkä näköisiä arvovalintoja me halutaan siellä tehdä. Hyviä esimerkkejä löytyy paljon. Esimerkiksi Acumen, joka tekee vaikuttavuussijoittamista, on määritellyt hienosti tarkoituksensa. Ne lähtee siitä, että siellä on niin kuin vahva, syvä tarina olemassaolosta mukana. Se ei ole mikään tämmöinen niin kuin yleinen, että hei, nämä on meidän arvot, me pidetään innovaatiosta, sen lisäksi meidän niin kuin vaikuttavuus ja impact on tärkeitä ja siitä työntekijöiden onnellisuus ja hyvinvointi. Vaan ne oikeasti sanottaa sitä kunnolla, että mikä on meidän ote tähän maailmaan, miten me nähdään, mikä on arvokasta ja mikä on tavoittelemisen arvoista. Sitten kun me liikutaan tietyllä tavalla sen meidän arvopohjan kautta, kun meillä on oikeasti hyvä ymmärrys siitä, että miten me halutaan olla tässä maailmassa. Keitä me ollaan, miten me halutaan tässä olla, niin meidän pitää liikkua eteenpäin ja miettiä se, että no mihin me ollaan menossa. Mitä tapahtuu sitten seuraavaksi? Tässä on ehkä tärkeää just se, että tällaisen muutoksen epävarmuuden keskellä meidän täytyy ottaa katse kauas. Se, että me ei voida niin kuin olla pelkästään tässä hetkessä ja miettiä, miten me selviydytään. Me ei ikinä tulla selviytymään, jos me jäädään siihen. Mutta jos me pystytään katsoa riittävän kauas ja saamaan riittävän selkeä näkemys siitä, mihin me ollaan yhdessä menossa, meillä on hyvä mahdollisuus löytää selviytymiselle menestyksekäs suunta. Käytännössä meidän pitää ymmärtää sitä, miten maailma muuttuu. Samaan aikaan, minkälaisia mahdollisia tulevaisuuksia on olemassa ja pystyt tekemään sieltä selkeitä valintoja tulevaisuuksista, joita me halutaan olla mukana rakentamassa. Tässä on nyt tärkeää se, että mehän ollaan niin kuin oltu megatrendien, trenditiedon, skenaarioiden, erinäköisten ennakointitapojen parissa jo vuosikausia. Mutta se, mitä mun kokemuksen mukaan siellä on paljon tapahtunut, on se, että niissä ei olla ihan tosissaan. Me mietitään tulevaisuutta jonain asiana, joka ei ole vielä totta, joka jollain tavalla ei ole tässä läsnä, jota jollain tavalla voidaan vähän leikkiä ja testailla. Sen sijaan, jos me mennään niin kuin post-purpose-ajatteluun ja ollaan vakavissaan siitä, että miten me halutaan tässä maailmassa olla, meidän pitää oikeasti miettiä, minkä näköisiä tulevaisuuksia voi rakentua, minkä näköisiä outoja tulevaisuuksia voi olla olemassa. Ottaa haltuun paremmin tätä tulevaisuusmaailmaa. Kenen skenaarioissa oli mukana COVID-19? Kysympähän vaan. Eipä kovin monen, paitsi joidenkin. Koska oli organisaatioita, jotka olivat miettineet pandemioita, olivat miettineet mahdollisia tapoja navigoida sitä, olivat varautuneet toimialakentän muutokseen, riippuen pandemiasta tai ei. Ihmisiä, jotka oikeasti on lähteneet miettimään sitä, mikä tulevaisuuksissa voi olla mahdollista, mitä kaikkea siellä voi tapahtua, minkä näköisiä outouksia meillä voi olla tiedossa. Ja tämän kautta päivittäneet sitä yhteistä näkemystä siitä, mihin me voidaan olla menossa. Yksi firma, jonka kanssa olen ollut tekemisissä alusta ilmastokriisin ehkäisemiseksi tämän vuosikymmenen aikana, ottaa kantaa ehkä tällaiseen tulevaisuuteen. Vuosikymmen aikaa tehdä historiallinen muutos siinä, mihin me ollaan yhteisönä ihmiskuntana liikkumassa. 10 vuotta, josta nyt yksi vuosi itse asiassa on hävinnyt jo aika nopeasti. 9+ jäljellä
miettiä sitä, miten me rakennetaan uudenlaista solidaarisuutta ihmisten kanssa. Muutetaan koko talous- ja bisnesmallien järjestelmä tämmöiseen regeneratiiviseen malliin. Mietitään uudelleen energian ja asioiden kulkua maapallolla ja yksilöiden tasolla sekä saavutetaan yhteiskuntina netto-neutraalius päästöissä. Ja tämän lisäksi pystytään seuraavien vuosikymmenen aikana, eli tämän vuosikymmenen aikana rakentamaan se kyvykkyys, saada satoja gigatonneja hiiltä pois ilmakehästä. Tämän tyyppinen tulevaisuus on yksi outo tulevaisuus, joka itse asiassa ei ole mitenkään epävarma tai epäuskottava. Se on hyvin uskottava, hyvin todennäköinen tulevaisuus, johon pitäisi alkaa valmistautumaan. Ja sen mukaan lähtee miettimään, jos organisaation toiminta liittyy ympäristökysymyksiin, niin nämä on niitä asioita, jotka pitäisi ottaa mukaan tarkoitusta mietittäessä. Kolmantena tärkeä osa tarkoitusta liittyy totta kai siihen, millä tavalla se näkyy tässä ja nyt. Se, että meillä on vahva arvopohja, joka auttaa meitä ankkuroimaan itsemme maailmaan. Se, että meillä on selkeä näkemys maailmasta, mihin se on menossa, ja minkä näköinen tulevaisuus me sieltä halutaan luoda. Esimerkiksi sellainen, missä elämä maapallolla pelastuu. Miten se tehdään nyt, tässä ja nyt? Mikä on se tapa, jolla meidän tarkoitus tehdään myös todeksi, ettei se jää sellaiseksi yleiseksi tauhkaksi tai yleiseksi maalailuksi, huulipunaksi possulla, niin kuin sanotaan. Oleellista tässä on varmaan se, että pystytään liikkumaan nyt tämmöisistä ajatteluista eteenpäin. Pystytään näkemään, minkä näköisiä päämääriä meidän pitää selkeästi asettaa yrityksen toiminnalle. Ja tässä on selkeä yhteys siihen, että miten tarkoitus ohjaa oleellisesti kaikkea strategista tekemistä. Yritysten strategiat on valintoja. Valintoja siitä, mitä me tehdään, valintoja, mitä me ei tehdä. Ja tarkoituksen pitäisi antaa se punainen lanka, pohjan tähti, olla majakka sille, mihin valintoihin yritys keskittyy. Ja tämän kautta pystyy myös tekemään niitä tuotteita, palveluita, jotka muuttaa maailmaa siihen suuntaan. Ja tämä on oleellista. Nyt kun me mietitään tarkoitusta ja designia yhdessä, että me lähdetään siitä, että kaikella suunnittelulla on aina seurauksia. Kun me lähdetään sanottaa sitä yhdessä meidän tarkoitukseen, meidän pitää lähteä kiinni niistä seurauksista. Miettiä, minkä näköisiä positiivisia ja negatiivisia seurauksia toiminnasta voi syntyä. Ja miten me voidaan valita koko ajan enemmän sitä, että me painotetaan sitä positiivista vaikuttavuutta. Tähän on paljon malleja. Toisaalta tuotteiden puolella nähdään, että sitä ajattelua menee hirveästi sinne, että koko digitaalisessa maailmassa tämmöinen ajatus siitä, että voidaan tuupata ihmisiä. Voidaan tietynlaisella informaatioarkkitehtuurilla ohjata valintoja, ohjata parempia valintoja tai kaupassa ohjata ihmisiä kuluttamaan paremmin, ostamaan terveellisempää, enemmän makeisia, vähemmän jotain muuta. Tämä on kaikki mahdollista tavallaan tällaisen niin kuin behavioral economics, käyttäytymistaloustieteen mallien ja designin yhdistelmällä. Mutta ehkä yhtä oleellista tai jopa paljon oleellisempaa voisi sanoa on se, että minkä näköisillä liiketoimintamalleilla me toimitaan. Et design, koska se ei ole pelkästään muodonantoa, estetiikkaa, UX:ää, jolla luodaan palvelut, vaan se on nimenomaan strategiaa, jolla mietitään samaan aikaan yritysten liiketoimintamallia. Kenen kanssa, millä välineillä, mitä päämääriä kohti liiketoimintaa tehdään ja arvoa tuotetaan. Voisi sanoa, että useimmat vaikka alustatalouden isot yritykset, jotka toimii jollain tavalla mainospohjaisesti, ne on jumissa liiketoimintamallissa. Facebookin on vaikea liikkua pois tämmöistä niin kuin datan hyväksikäyttämisestä, koska se on se, millä ne toimii, millä ne saa asiakkaat eli mainostajat sisään. Sen takia on tosi tärkeää, että se tarkoitus otetaan osaksi myös sitä liiketoimintaa ja designia näillä tasoilla. Lähdetään miettimään, miten me voidaan liikuttaa maailmaa siihen suuntaan, mihin me halutaan. Ihan konkreettisesti meidän käyttäytymisellä tässä ja nyt. Yksi hyvä esimerkki siitä on tietenkin Signal. Appi, jonka kautta sä voit suojatusti käydä salattuja keskusteluja ilman huolta siitä, että joku lukee niitä. Se on lähtenyt ihan tietynlaista arvopohjasta, joka painottaa ihmisten yksityisyyden tärkeyttä. Ei pelkästään yksilön näkökulmasta, vaan tärkeänä yhteiskunnallisena asiana. Ja sen kautta luonut koko sen filosofian designille, tehnyt ne valinnat, tehnyt käyttökokemuksen, kaiken liiketoimintamallista, joka perustuu lahjoituksiin lähinnä. Ja
sitten siellä on myös säätiöpohjalla ja siihen, miten se palvelu toimii. Kokonaisuus on rakennettu tarkoituksen mukaan. Tässä on ehkä ajatus siitä, että kun me lähdetään miettimään meidän paikkaa maailmassa uusiksi, niin nämä on ne kolme asiaa. Meidän arvopohja, joka on aina totta, seuraavat 100 vuotta plus. Tulevaisuus, joka on kirkas meille, seuraavat 10-15 vuotta eteenpäin. Minkä näköistä tulevaisuutta me halutaan rakentaa. Ja tämän hetken toiminta, liiketoimintamallista aina tuotteen muotoiluun. Minkä näköisiä valintoja me tehdään, jotta me voidaan viedä organisaatiota siitä tulevaisuutta kohti sen arvopohjan tukemana. Nämä on ne post-purpose horizons, joiden kautta me tehdään yritysten kanssa strategiatyötä ja lähdetään liikenteeseen kysymään nimenomaan näitä perustavia ajatuksia. Miksi me ollaan olemassa, mitä me halutaan täällä saavuttaa ja minkä näköisiä vaikutuksia täällä tekemisellä on kaikkiin meidän ympärille. Kiitoksia tästä. Kiitos Ville aivan erinomaisesta esityksestä. Tässä on niin kuin montakin asiaa, mihin tarttua. Josta ensimmäinen on tämä, kun sä puhut tästä tulevaisuusajattelusta ja sen tärkeydestä, seuraava 10-15 vuotta, se next leveli. Että kun näitä tulevaisuusharjoituksia on tehty niin valtavan paljon, näitä skenaarioita on raapustettu, melkeinpä kaikki tekee omia skenaarioitansa, niin miksi yritysten sit niin kuin pitää vielä itse lähteä tekemään sitä, että mikä niin kuin lisäarvo siinä on saatavilla, että siellä sitten itse otat sen ajan ja ne resurssit ja paneudut tähän tehtävään. Kyllä. No ehkä sen voisi sanoa, että ihan yhtä lailla, että kaikki tekee tuotemuotoilua, mutta sä et voi kopioida sitä muilta. Se ei ole vaan sun tuote silloin. Samalla tavalla, jos ajatellaan niin tulevaisuusymmärrystä, että se napataan jostain olemassa olevasta pakasta, niin se ei auta sitä kyseistä organisaatiota siinä kyseisessä liiketoimintakontekstissa tekemään niitä oikeita valintoja. Ja siksi ehkä se on tärkeää myös tuottaa yhdessä se ymmärrys, koska voisi sanoa, että yhtä tärkeää kuin se, että on jonkunnäköisiä vaikka trendejä tai skenaarioita tiedossa, joiden kanssa lähdetään tekemään hommia, mutta mennään syvälle siihen. Aletaan ymmärtää, että mitä se oikeasti tarkoittaa, millä tavalla ihmisten elämä muuttuu vaikka näissä eri skenaarioissa. Ja tämä ei tapahdu oikeastaan mitenkään muuten kuin olemalla läsnä ja tekemällä työtä itse. Et ehkä toi on niinku tärkeä puoli siinä, että se on pakko tehdä itse, jos haluaa oikeasti tuottaa sen ymmärryksen. Saavuttaa sen ymmärryksen ja päästä siihen teemaan ja aiheeseen kunnolla käsiksi, jotta sen voi sitten kääntää toiminnaksi omassa yrityksessä. Sitten sä puhuit tässä tämän Aina-horisontin yhteydessä tästä jaetusta maailmankuvasta. Ja mä jäin pohtimaan sitä, että tänä niin kuin disinformaation aikana, jossa polarisaatio on lisääntynyt valtavasti, niin onko meillä mahdollisuutta vielä löytää jaettu maailmankuva? Uskotko sä siihen? No mä luulen, että jaettu maailmankuva tässä tapauksessa tarkoittaa enemmän ehkä organisaation sisäistä jaettua maailmankuvaa. Että on se yhteinen ymmärrys ja sanoitus sille, että miten maailma toimii, mikä on tärkeää, mikä on arvokasta ja mikä meidän paikka tässä kaikessa on. Ja se on ehkä myös tämmöinen harjoitus, että se ei ole mikään niin kuin arvojen kyseleminen pelkästään, että mikä on arvo, vaan siinä mennään pari askelta pidemmälle. Lähdetään oikeasti miettiä sitä, että jos me toimitaan näiden arvojen mukaan, mitä sitten tapahtuu. Mikä on se sanotus sille tekemiselle, että se, että me ollaan innovatiivisia, ei kerro vielä yhtään mitään. Niin on kaikki muutkin, jotka haluaa menestyä tässä maailmassa. Mutta mikä on se meidän oma paikka? Ja siitä syntyy tämä jaettu ymmärrys. Koetko sä, että organisaatiossa on tärkeää, että työntekijöillä on sama arvopohja? Se riippuu vähän organisaatiosta. Ja mä sanoisin, että tietyissä tapauksissa se on jopa välttämätöntä, jotta voidaan mennä yhdessä samaan suuntaan. Malliesimerkki ehkä on nyt niin kuin isommista organisaatioista, mäkin olen ollut töissä isossa korporaatiossa, niin siellä politiikan keskusteleminen oli kiellettyä. Siitä ei saanut puhua, koska se oli selkeästi tällainen asia, että jos on 60 000 ihmistä duunissa, niin varmasti sama arvopohja ei ole kaikilla. Ja tämän takia ehkä mä sanoisin, että nämä on asioita, joissa niin kuin nykyisissä organisaatioissa täytyy ottaa kantaa. Koska jos sä lakaset ne maton alle, tämmöiset niin kuin ideologiset erot, niin sä et pysty löytää merkityksellistä suuntaa tekemisellesi. Ai, tämä on tosi mielenkiintoinen keskustelu. Ja tämä tarkoittaa, että vaikeusasteet myös lisääntyy siinä. Ja joskus käy jopa niin, että tietyt organisaatiot ei sit ole enää kaikkien paikkoja olla, jolloin ihmiset voi lähteä eri suuntiin. Mutta myös siinä voi tapahtua sitä, että löydetään, että me ajatellaan asioista eri tavalla ja sekin on ok. Ja sillä tavalla voidaan toimia. Eli suosittelet sitä, että laitetaan vaikeat
vaikeat teemat pöydälle ihan yhtä lailla kuin iisimmätkin. Ehdottomasti. Joo. Sitten vielä sellainen kysymys, enemmän tämmöisen niin kuin siirrytään käytännön toteutuksen pariin. Tämä niin kuin mainitsit, tämä just tämä vanha merkityksen ja oman toiminnan perusteluun liittyvä toiminta on ollut vahvasti markkinoinnillista. Niin miten tästä tehdään nyt sitten tästä merkityksestä koko yrityksen suuntaa määrittävä, ehkä jopa työkalu? Hmm. Mä luulen, että se lähtee pitkälti siitä, no vaikka mä mietin, mistä Petteri puhuu tuossa aina, että asioiden pitää olla johtoryhmän agendalla. Et sitähän se on. Ihmiset, jotka tekee päätöksiä, niiden pitää lähteä kysyä tällaisia kysymyksiä. Ja ymmärtää se, että missä myös oma kyvykkyys loppuu ja milloin pitää saada apuja tähän näin. Mutta näkyy niin kuin kokemukset länsinaapurista Ruotsista, siellä on hyviä tekemään konsulttien kanssa hommia, tavallaan tuomaan sitä ymmärrystä, on sitten designia tai strategiaa tämän tyyppisiin asioihin. Ja se näkyy myös siellä, millä tavalla yritykset sanottaa sitä paikkaansa. Mun mielestä tässä meillä Suomessa vielä on opittavaa, mutta ehkä sellainen ajatus siitä, että jos olen vastuussa muiden ihmisten elämästä, niin mun täytyy kysyä tämän tyyppisiä kysymyksiä. Ei ole mahdollista enää olla sen tavallaan suojan alla, että tämä on vaan bisnestä. Kiitos Ville Tikka. Kiitoksia. Kiitos, että saavuit paikalle.